No niin, sitten tämänpäiväinen sanoma olisi semmonen, että meillä on tosiaan 3 kuukautta, noin 100 päivää aikaa kesäkuun lopussa juostavaan Nuuksio Backyard Ultraan. Ja me julkaistaan nyt tulevana viikonloppuna maaliskuun lopussa nyt niin linkki siihen Google-taulukkoon, jonne voitte käydä merkkaamassa, ketkä 3 henkilöä juoksee sun joukkueessa. Eli kun meillä on ensi kesänä kilpailussa se joukkuekilpailu, jossa juoksee 3 henkeä, niin käytte kirjoittamassa sinne taulukkoon, ketkä nämä 3 on. Eli joukkuekilpailuhan toimi sillä, että ihan kuten yksilökisakin, niin jokainen joukkueen jäsen juoksee kuin yksilökisassa jokaisen kierroksen alusta loppuun asti. Ei joka 3. kierrosta niin kuin viestityylisesti, ei silloin tällöin, vaan kaikki kierrokset. Ja kilpailun jälkeen sitten lasketaan joukkueen juoksemat kierrokset yhteen ja katsotaan, mikä paikka sieltä sitten aukeaa sieltä joukkuekisasta kullekin joukkueelle. Elikkä käykää merkkaamassa oma joukkueen sinne listaan, mikä julkaistaan tässä viikonlopun aikana. Ja vielä semmonen huomautus, että siis kaikkien ei tietysti tarvitse olla osa joukkuetta, vaan myöskin voi olla ihan omana itsenään ja sitä kautta juosta tapahtumassa. Nähdään kesällä.